Tervetuloa Mika Maliranta. Kiitos kutsusta. Mukavaa saada sut mukaan keskustelemaan tänään pro-market versus kaverikapitalismi aiheesta. Mutta ihan alkuun pyytäisin, että haluaisitko lyhyesti esitellä itsesi? Joo, mä toimin työn ja talouden tutkimuksen laboren johtajana ja sen lisäksi mä oon osa-aikaisena professorina Jyväskylän yliopistossa. Joo, sä oot ollut monessa mukana ja tunnettu ehkä siitä, että hyvinkin mielelläsi heittäydyt monenlaisiin väittelyihin ja luova tuho on ollut sulle semmoinen läheinen teema, mutta tänään oli ajatuksena syventyä tähän niin kuin kysymykseen markkinamyönteisyydestä ja yritysmyönteisyydestä. Haluaisitko sä ihan tähän alkuun vielä meille vähän avata näitä termejä? No, lähtökohta on oikeastaan se, että siitä on nyt paljon jo näyttöä, että parhaimmillaan markkinat on äärimmäisen loistava siinä, että ne uudistuu. Ja siihen uudistumiseen liittyen tulee uusia yrityksiä, sieltä poistuu yrityksiä ja kilpailu toimii. Ja sen usein ajatellaan, että sen niin kuin olennainen osa on se, että yrityksillä on riittävän hyvä olla. No, se on tietysti tärkeää, että yrityksillä on kannustimet kohdallaan, mutta kuitenkin erittäin tärkeää on se, että se kilpailu yritysten välillä on reilua, koska sieltä tulee se uudistuminen. Pro-market ja markkinamyönteisyys versus kaverikapitalismi ja toinen termi tälle yritysmyönteisyys. Miten nämä termit näyttäytyy sulle? No, talouden uudistumisen kannalta toimivat markkinat on aivan ydinkysymys. Ja sen tärkeä asia on se, että sinne tulee uusia yrityksiä ja sieltä poistuu yrityksiä. Sitten tämä kaverikapitalismi liittyy usein siihen, että joillakin yrityksillä on tämmöinen niin epäreilu kilpailuasetelma. Esimerkiksi erilaisien poliittisten suhteiden tai muiden markkinaepätäydellisyyksien takia. Ja silloin kun markkinat ovat tällä tavalla jäykät, ne eivät ole myöskään uudistumiskykyiset. Mun taustaseuraani vihreitä parjataan paljon siitä, että meillä ei ole riittävän selkeää talouspoliittista linjaa. Tässä on varmaan jotain perua, mutta sitten kuitenkin mua ehkä vähän häiritsee itseäni se, että kokoomus hyvin vahvasti hallitsee meidän talouskeskustelua ja on ikään kuin ajatusjohtaja talouspolitiikassa, vaikka mulle on ollut selvää aina, että vihreät on markkinamyönteinen puolue, kun sitten taas meidän Suomen talouspolitiikassa omasta näkökulmasta vaikuttaa, että meillä aika paljon keskitytään säilyttämään vanhaa ja puolustamaan olemassa olevia rakenteita ja tätä politiikkaa on niin kuin kokoomuksen johdolla tehty. Mutta miten sä näet Suomessa tällä hetkellä tämän niin kuin markkinoiden toimimisen ja uusien toimijoiden mahdollisuuden tulla markkinoille ja menestyä? Mä jakaisin tässä 3 ajatusta, markkinamyönteisyys ja sitten tämmöinen valtiotoimintamyönteisyys ja sitten tämmöinen yritysmyönteisyys. Ja niitä kaikkia tarvitaan, se on tavallaan optimaalinen jakosuhde, mutta ehkä se mun argumentti on se, että se markkinamyönteisyys on aika monilla politiikoilla ja monissa puolueissa alimitoitettua. Ja mä näen tätä alimitoitusta kyllä kaikissa puolueissa. Ja sitten toisinpäin meillä on monia puolueita, joissa on selvästi poliitikkoja, jotka ymmärtää markkinamyönteisyyden, nämä vaatimukset ja sitten ne mahdollisuudet. Eli meillä markkinamyönteisyyspuolue on hajallaan useassa puolueessa. Ja kyllä mä ihan suoraan voi sanoa, että kyllä vihreissäkin on tätä markkinamyönteistä ajattelua ihan merkittävässä määrin. No, tässä hiljattain maamme hallitus linjasi erinäköisistä säästötoimista ja veronkorotuksista ja tässä yhteydessä pääministeri Orpo hän surullisen kuuluisasti joutui tikunnokkaan kommentoituaan, että yritystuista on vaikea leikata ja aika lailla jäi koskematta yritystuet, kun samaan aikaan tunnistetaan, että meillä on jonkinlainen talouden uusjako käynnissä. Niin miten yritystuet sopii tähän kuvioon ja jos ne on lukittu ja kiinnitetty olemassa oleville toimijoille, niin miten uudet toimijat sitten huomioidaan? Osa yritystuista on markkinoiden toimivuuden kannalta hyviä ja suorastaan toivottavia. Ja ne on tyypillisesti sellaisia, joilla pyritään kannustamaan yritysten innovointia ja tämän tyyppistä uudistumista. Samalla myöskin tämmöistä
vihreää siirtymää, ympäristöystävällistä teknologista siirtymää kannustavat teknologinen kehitystyö on sellaista, mihin kannattaa käyttää myöskin yritystukia. Mutta sitten kun käydään läpi näitä minkälaisia yritystukielementtejä meillä on käytössä, niin suuri osa niistä on säilyttäviä ja itse asiassa markkinoiden uudistumiselle haitallisia. Niiden purkaminen oli vaikeaa 5-10 vuotta silloin, kun meillä oli työttömyys korkealla tasolla ja meillä yrityksillä oli aika paljon vaikeuksia. Mutta nyt meidän talouden suhdannetilanne on sellainen, että tähän niin se aikaisempaa paremmin sopisi näiden ikään kuin säilyttävien yritystukien poistaminen, koska meillä on iso joukko innovatiivisia uusia yrityksiä, joilla on niin kasvuhalua. Ja itse asiassa näillä säilyttävillä yritystuilla elävät yritykset tavallaan vievät resursseja näiltä kasvua tavoittelevilta yrityksiltä. Nyt ne on niin kuin haitallisempia kuin yleensä nämä säilyttävät yritystuet. Jep, tuntuu epäreilulta, että jos ajatellaan, että yritystuet on jo korvamerkitty, vaikka mehän tarvitaan uusia kasvutarinoita ja sitä, että Suomessa kun innovoidaan, niin myöskin on rohkeutta kasvattaa liiketoimintaa, ettei myydä parhaita innovaatioita vaikkapa ulkomaille liian nopeasti. Jo meidän seuraavan 10 vuoden talouskasvu tulee rakentumaan isolta osin tai merkittävältä osin sellaiseen yritysjoukkoon, jotka ovat tällä hetkellä keskisuuria. Ne ovat kohtuullisen nuoria, ne ovat innovaatioperusteisia ja nyt tavallaan se meidän talouden kasvun kannalta olennaista on se, että niistä ne parhaat pystyvät kasvamaan suureksi. Ja säilyttävät yritystuet jo nyt markkinoilla oleville yrityksille ei sovi siihen, mutta siihen kyllä sopii sen tyyppiset yritystuet, joilla niin tosiaan pyritään niin kannustamaan tätä innovaatiotoimintaa. Ja eurovaalien agendalla hyvin paljon keskustellaan nyt myös siitä, että miten pienillä mailla, kuten Suomella, on vaikea pärjätä tässä yritystukikilpailussa Kiinaa ja Yhdysvaltoja vastaan, mutta itse asiassa ihan Euroopassakin Ranskaa ja Saksaa vastaan, että itse asiassa meidän pitäisi pystyä uudistamaan meidän yritystukijärjestelmää myös niin, että me lähestyttäisiin vahvemmin tätäkin aihealuetta Eurooppa-tasolla ja mietitään, että miten me tuetaan eurooppalaisten parhaiden innovaatioiden kasvun edellytyksiä. Tässä on se pirullinen tilanne, että monet valtiot ovat nyt ryhtyneet käyttämään entistä aggressiivisemmin näitä valtiotukia. Ja tässä Suomi pienenä maana on tämmöisen Davidin ja Goljatin välisessä kamppailussa. Ja Davidhan pärjäsi siinä kisassa aika hyvin, tässä hyvin dokumentoitussa kisassa, mutta se voiton avain oli se, että siinä niin kuin valittiin itselleen sopiva ase. Ja mä niin kuin tätä kielikuvaa nyt käyttäisin siihen, että kyllä esimerkiksi Suomen kaltaisen pienen maan täytyy sitten tavallaan osata valita se taistelunsa näissä yritystukikilpailussa. Me ei voida Ranskalle ja Saksalle ja USAlle mitään heidän omissa lajeissaan. Että silloin kun tätä yritystuilla jotain projektia ratkaistaan ja ne on päättäneet se voittaa, niin Suomi kannattaa luovuttaa se. Eli EUn rooli on myös tärkeä suomalaisten yritysten kilpailukyvyn. Se on äärimmäisen tärkeää. Siis nyt niin kuin EUta tarvitaan juuri tässä mantereiden välisessä kamppailussa ja nyt on tietysti sinänsä ollut harmillista, että aikaisemmin tämä EUn kilpailupolitiikka on ollut ryhdikkäämpää. Ja nyt sieltä tavallaan tätä ryhdikkyyttä ylläpitävien maajoukko on nyt valitettavasti kaventunut yhdellä tärkeällä maalla, Iso-Britannialla, mutta nyt tässä täytyy sitten yrittää pärjätä näillä jäljellä olevilla mailla ja ikään kuin palata takaisin siihen kilpailupolitiikan isoon linjaan. Nyt on ollut myös jonkun verran keskustelua Suomen metsäteollisuudesta, ehkä siitä, että miten se on surkeaa, että meillä metsäteollisuuden tuottama arvonlisä on niin kuin jopa laskenut siinä määrin, että meillä siis menee jopa puolet puuraaka-aineesta poltettavaksi tällä hetkellä ja kun hienopaperien tuotanto on vähentynyt, niin on niin kuin kiire löytää uusia korkeamman jalostusasteen vaihtoehtoja metsäteollisuuteen, mutta ajattelet sä niin kuin kansantaloustieteen näkökulmasta kuitenkin, että meillä just kannattaa keskittyä rakentamaan näiden olemassa olevien vahvojen teollisuuden alojen päälle vai että onko mahdollista, että se uusi tulevaisuuden kasvu syntyy jostain aivan uudesta?
mä veikkaan, että realismia on se, että molempi parempi. Että kyllähän se uudistumista tarvitaan ja se meidän talousongelmien juurisyy on se, että meidän yrityssektorin tuottavuus vajosi siinä 2010-luvulla tosi alas. Meillä tuhoutui valtavasti korkean tuottavuuden työpaikkoja metsäteollisuudessa, elektroniikkateollisuudessa ja alihankinnoissa. Nyt niin tämä tilanne kohenee sitä kautta, kun yritykset itse asiassa pystyy palauttamaan sen tuottavuuden tason samalle tasolle suhteessa Ruotsia ja Tanskaan, mitä se silloin oli. Ja se tarkoittaa metsäteollisuuden uudistumista, se tarkoittaa myöskin uusia toimialoja. Ja mä itse näen, että sitä uudistumista on tapahtunut, ja jos se uudistuminen jatkuu suurin piirtein samalla tavalla tulevina vuosina, niin tämä tulee sitten niin kuin kantamaan hedelmää seuraavan 10 vuoden aikana. Ja se on myös varmasti vaarallista, jos ollaan liikaa yhden kortin varassa. Joo, munia ei kannata laittaa samaan koriin, se on ihan tärkeä viisaus. Meillähän oli tosi arvokkaita munia yhdessä korissa 2000-luvun alkuvuosina. Se kyllä tuotti ihan hyvin, mutta nyt me ollaan nähty, että mitä riskejä siihen liittyy. Siis se, että me Nokialla ja sen alihankkijoilla oli erittäin tärkeä rooli meidän yrityssektorin menestyksessä. Kiitos Mika. Loppuu vielä kysymys. Mitä terveisiä haluaisit lähettää tulevalle europarlamentaarikkojen joukolle? No ehkä se tärkein terveinen on se, että se toimiva markkinatalous on sen uudistumisen ihan keskeinen tekijä ja siihen tarvitaan kilpailupolitiikkaa. EUlla on hyvä historia ihan taloustieteellisesti fiksusta kilpailupolitiikasta, niin jos siihen päästäisiin palaamaan, niin mä näen, että tulevaisuus on lupaava. Kiitos paljon. Kiitos.